Agentic-testari on hallittu agenttipohjainen testausjärjestelmä. Sen on kehittänyt Renata Baldassara-Kunnela, QA-suunnittelija ja AI-kehittäjä, jolla on yli 15 vuoden kokemus. Agentic-testari sisältä: prosessi, hallinto ja todistettavuus, kuinka agentit todella toimivat ja miksi niihin voi luottaa. Agentic-testari rakentuu 3 pilarille. Prosessikartoitus tuo kontekstin ennen suoritusta, agentti ei toimi sokkona. Ihminen silmukassa pakottaa eskalaation epäselvyydessä, ei arvauksia. Kryptografinen auditointi allekirjoittaa jokaisen päätöksen, jotta jälkikäteen voidaan todistaa, kuka teki mitä ja milloin. Yhdessä ne estävät hallusinaatiot ennalta ja tekevät tuloksista auditoitavia. Tavalliset testityökalut suorittavat skriptejä. Agentic-testari ymmärtää virran ensin, lukee confluence-määrittelyt ja rakentaa prosessista riippuvuusgraafin. Heuristiikat priorisoivat kriittisimmät polut ja logit dokumentoivat jokaisen päättelyaskeleen, ei mustaa laatikkoa. Itse kartoitusmenetelmän käymme läpi tarkemmin myöhemmin tässä videossa. Käyttäjä määrittää 4 asiaa, mitä testataan: frontend, rajapinnat, kriittinen polku tai koko regressio. Milloin agentit toimivat tapahtumapohjaisesti, aikataulutetusti vai pyynnöstä. Missä dev, staging vai vain lukutuotantoon. Ja miksi, eli mitkä polut vaativat ihmisen hyväksynnän. Kaikki konfiguraationa, ei koodimuutoksina. 6 erikoistunutta agenttia. Helena hoitaa frontendin, Victor backendin, Aurora saavutettavuuden, Marko mobiilin, Pekka suorituskyvyn ja Bruno valvoo muita. Bruno on erikoistapaus, hallinnon ja auditketjun valvoja, aktiivinen myös silloin, kun muut nukkuvat. Agentit eivät ole aina päällä. Pull request avaa Helenan ja Victorin. Yöllinen ajo herättää Brunon. Julkaisua edeltävä tarkastus käynnistää koko tiimin. Aurora aktivoituu vain saavutettavuusrelevanteille tiketeille, ei haaskata resursseja muulle. Hallusinaation todennäköisyys on lähellä nollaa 3 suojakerroksen ansiosta. Ensiksi heuristiikat, sääntöpohjaiset suodattimet ennen tekoälypäättelyä. Jos invariantit eivät täyty, ajo pysähtyy ennen kuin agentti ehtii arvata. Toiseksi logit, jokainen päättelyaskel kirjataan, jotta jälkikäteen voidaan tarkastaa, miksi näin valittiin. Kolmanneksi äänekäs epäonnistuminen, epäselvyydessä agentti eskaloi ihmiselle, ei arvaa. Hallusinaatio vaatisi 3 kerroksen yhtäaikaisen pettämisen. 5 tilannetta, joissa agentin on aina kysyttävä ihmiseltä: epäselvyys, käytännön muutos, laajuuden laajennus, peruuttamaton toimi ja rajatapaus bugi vai ei. Agentti ei voi ohittaa porttia vahingossa. Jokainen tapahtuma kerätään, kanonisoidaan, allekirjoitetaan ed2 avaimella ja liitetään hash-ketjulla edelliseen. Sama menetelmä, jota pankit ja viranomaiset käyttävät auditoinnissa, yhden rivin muuttaminen rikkoo koko ketjun. Kaikki merkityksellinen: agenttien päätökset, gate-tulokset, ihmisen hyväksynnät, artefaktien luominen, avainten rotaatio, virheet ja uudelleenyritykset. Kuka tahansa, jolla on julkinen avain, voi todentaa ketjun eheyden itse. EU-tekoälylaki ei ole suositus, se on direktiivi, joka astui voimaan tammikuussa 2006. Korkean riskin tekoälyjärjestelmiltä se vaatii nyt jäljitettävyyttä, läpinäkyvyyttä ja ihmisvalvontaa pakollisina edellytyksinä, ei valinnaisina lisäosina. Artikla 12 Veritas-ketju vastaa. Artikla 13 Heuristiikat ja logit selittävät. Artikla 14 Veritas-portit pakottavat. Hallinto ei ole valinta, se on edellytys markkinoille pääsyyn. Sama agentic-testari, eri asiakas, eri konfiguraatio. Startup käyttää 2 agenttia 10 rivillä YEMLia. Yritystason asiakas käyttää kaikkia 6 täydellä auditointiraportoinnilla. Skaalautuvuuden lähde ei ole agenttien määrä, se on sama hallintokerros. RPA ei adaptoidu käyttöliittymämuutoksiin. Tekoäly ilman hallintoa ei selitä päätöksiään. Vain agentic-testari yhdistää adaptiivisuuden, läpinäkyvyyden ja kryptografisen auditoinnin ja selviää EU-tekoälylain auditoinnista. Agentic-testari ei ole tekoälykokeilu, se on hallittu testausjärjestelmä, auditoitavissa, mukautettavissa, valmis.
mutta järjestelmää ei voi automatisoida, jos prosessia ei ole kuvattu. Siksi kaikki asiakastyö alkaa kartoituksesta, ja siksi käymme seuraavaksi lyhyesti läpi, miten Agentic-testarin kartoitusmenetelmä toimii. Useimmilla tiimeillä testausprosessi elää ihmisten päissä. Vain lead tietää, miksi tämä polku on kriittinen. Yhden istunnon jälkeen prosessi on kirjoitettu, kriteerit selkeät, eskalaatio dokumentoitu ja auditoija saa yhden tiedoston, ei tyhjän vastauksen. Yksi noin tunnin mittainen istunto tuottaa 3 konkreettista tuotosta. Ensimmäinen, prosessin määrittely strukturoituna tiedostona, perehdytykseen, auditointiin ja laatusertifikaatteihin. Toinen, delegointimatriisi, joka kertoo vaihe vaiheelta, minkä Agentic-testari ottaa hoitaakseen ja missä ihminen päättää. Kolmas, käyttöönottosuunnitelma valmiiksi luotuna teidän projektinhallintatyökalunne, ei tyhjää sivua. 3 mitattavaa vaikutusta. 11 kertaa vähemmän ihmishuomiota toistuviin tarkastuksiin, 100% auditoitavissa EU-tekoälylain mukaan ja 0 uutta työkalua tiimillenne. Tehtävät syntyvät teidän omiin kanaviinne. Hallinto ei ole jälkikäteinen lisä. Jo kartoituksessa määritellään 5 tilannetta, joissa agentti pysähtyy ja kysyy: epäselvyys, käytännön muutos, laajuuden laajennus, peruuttamaton toimi, rajatapaus, bugi vai ei. 1 prosessi, 1 istunto, 3 tuotosta teille jäätäväksi. Ehdotetaan ensimmäistä kartoitusta yhdessä. Kiitos huomiostanne. Ota yhteyttä, keskustellaan, miten Agentic-testari voi auttaa.